Tervetuloa videon pariin, Tarantika86, ja tänään Suomi voitti mestaruuden! Yes! Miksi kaikki kukaan ei tuuleta? Onks mä niinku... Hyvä Suomi! Hyvä! Suomi voitti tosiaan maailmanmestaruuden, ja Anttila teki kaksi maalia finaalissa! Tää on niin mahtavaa! Ja nyt, kuten miten me huomataan, kello on... Melkein 12. Ja se on 4 yli. 4 yli 12 yöllä. Ja me ollaan menossa tottakai torille, koska... Miks ei? Suomi voitti mestaruuden ja näin. Että ihan sika siistii, että vihdoinkin munkin ajalla tämä Suomi voitti. Tämä on ensimmäinen kerta, kun me voitetaan ja me tiedostetaan se kunnolla. Niin. Mut niin, tämä on tämmönen nopea, hieno ilmoitus. Saan mulla sanoa pari välituosanaa. No. Kaikki, kattokaa. Mut niin, me nähdään seuraavan videon parissa. Heipä hei! Suomen lippu turvaa. Perää!